Ja se on morjesta. Sit farmingin pariin ja nyt vihdoin ja viimein on täällä meidän traktorit rivissä ja Fendi on saanut nyt lähteä tämän Kaunokaisen tieltä. Elikkä Valtran Q-sarja 305. Ja täytyy kyllä sanoa, että nyt peliin tuli nämä niin kuin pelin tekijöiden mallintamat Valtrat, niin nämä on kyllä näistä niin sanotusta perustraktoreista, kun unohdetaan modit, niin ehkä parhaiten mallinnettu kaikista. Siis, niin kuin, jos mennään vaikka tänne ihan ohjaamoon, niin, tai itse asiassa siihen, että jos mennään, katsotaan päästäänkö me tosta, jos me mennään tänne kattelemaan, niin täältä saa nyt ensinnäkin etupainoisun muita valittua. Renkaat nyt on tuttuun tyyliin, mutta täällä on esimerkiksi on oikein kunnon leveät renkaat tarjolla. Mutta sitten tää katon asetukset. Tänne saa tämmösen Skyvievin 5 000 €. No taakseajolaitteet totta kai saa. Mutta sit saa, esimerkiksi täällä on nyt panoraamaikkuna, sinne saakin toiseen oveen. Sitten esimerkiksi tämmönen, että mikä kokoinen säilytystila tuolla takana on. Sisusta väri saa vaihdettua, siis näissä on niinku mun mielestä yllättävän paljon tota kustomointia tarjolla siihen, että nämä on niinku traktoreita nytte. Ja ilmanen päivitys. Toki tämä mun video tulee taas ulos niin paljon, että tämä on jo kuukauden ollut julki, mutta joka tapauksessa tykkään kyllä todella paljon. Mä ajoin nämä mun traktorit tähän riviin, että sai otettua vähän sitä kuvaa, mutta joo. Sit itse hommiin, niin täällä alkaa olemaan semmonen tilanne, että heinä on loppu. Ja meillä on edelleen tuolla... Itse asiassa tämän haluan näyttää vielä, piti tästä ohjaamosta sanoa, että kun on noi näytöt, ja mä laitan päälle, niin siihen tulee ensin siististi Valtran logot. Näin. Ja sit vasta niinku aktivoitu. Mun mielestä on niinku siistiä, että tässä on tommosiakin mallinnettu. Ja ei vitsit, mä tykkään tästä pilarinäytöstä, ja täällä on ihan mallinnettu tää eteen ja taaksepäin. Ajelut. Ja kun noita saisi vähän enemmän niinku, että jos mä laitan vaikka valoja, niin tuolla näytössä tapahtuisi jotain, mutta... Mut joo, lähdetään tosta. Niin ja äänimaailma mun mielestä on näissä hyvä. Tosta toi perään. Näin siis sinne toiselle pelolle. Ja itse asiassa kun mä siinä edellisellä videolla taisin puhuakin siitä, että on yllättävän hyvin viime aikoina toiminut tää serveri, että tallennukset on toiminut ja ei oo tilttailu se tallennuspuoli siellä, että on saanut ihan rauhassa pelailla, niin eiköhän se siinä, kun mä siitä... Vitsit, kun tänne tuli tää päivityspeli, niin tää on taas tätä nykimistä. Niin, siinä tuli semmosia ihan järjettömiä pätkimisiä, semmosia niin kun, että toi pingi nousi ihan pilviin. Niin. Eiköhän se siinä sitten jälleen kerran sitten tiltannut se tallennus, joten mä ajatusin kaikki nämä pellot vetämään kokonaan uusiksi. On tää kyllä, voi vitsi, tää on hyvän näköinen.
Sitten mä tykkään tästä, kun tässä on nämä niin sanotut vyötärövalot. Tulee tuohon vilkkujen ympärille. Näyttää niin hyvältä. Se pelto oli siinä. Siinä ei paljon ajeltavaa ollut. Miksi toi jopa toi kello tossa taitaa toimii? Ja varmaan toi lämpötilakin toimii. Mut siellä ei taida emme muuttaa arvojaan. Tyylikäs toi rattikin. Siis mä täytyy sanoa, että mä tykkään kaikessa, mitä tässä Valtrassa on. Tää on jotenkin niinku poikkeuksellisen tyylikäs. Tuolla on vielä yksi paali ja sitten taitaa olla kaikki mukana. Tosissaan vähän tehottomampi tää on kun Fendi. Mutta tän kanssa mä sen sitten sen ruohon ajoin kun uusiksi sen siinä jouduin ajelemaan. Olisi edelleen kiva tietää, että mikä ihme toi pihinä on, mikä tossa kuuluu. Se on alkanut meinaa ärsyttää ihan todenteolla. Saadaan sinne jonkun verran ei näe nyt sitten. Se tulee näköjään itse asiassa tosta noin täyteen käytännössä yhdestä niin kuin leikkuukerrasta. Eli se antaa vähän osviittaa sitten siihen, että mitä tossa jatkossa. Oliko mun valot nyt päällä tässä? Taas valot ja noin lampaitten ruokatilanteet olevan aika nihkeitä. Mä yhden erän vein jo. Katsotaas. On 48 lammasta nytte. Niin joo, ja itse asiassa näytetään tätä kautta.
Eli tota... Mä vaihdoin, kun mulla oli tuollainen hake se bunkkeri tai se, niin mä vaihdoin sen tähän. Ja samalla mä ostin 1000 eurolla tänne puita, että tää nyt on alkanut täällä tuottamaan. myös tota haketta sun muuta. Mut sitten... Mä en joutunut siis sitä Valtraa varten ottamaan lainaa, koska se Fendt oli edelleen niin kuin käytettynäkin sen verran arvokas, että meni melkein plus minus nollana. Mutta otin sen verran lainaa, että kaadoin täältä muutamat puut. Ja ostin toisen kehräämön tähän, niin saadaan enemmän tota kangasta tuolta sitten lopulta aikaa. Itseasiassa pikkunavetalla ole olkitilannekin aika huono jo, mutta me tarvitaan ensisijaisesti täältä tätä ruohoa. Otetaan siitä pari paalia. Meinaanko mennä koko paali jopa kerralla? Ei nyt ihan sentään. Toi nyt tohon ja... Taas toi nyt tohon kyytiin. Mikäs siellä on muuten noiden tota heijereiden tilanne? Vaikalle kaikesta tätä mansikkaakin sen verran, että voi olla, että tässä täytyy jossain välissä tehdä niin, että alkaa vaihtelee sitä, että välillä mansikkaa myydään ja välillä sitä tuodaan tähän tuotantoon. Tää on tää kyllä tää hito suhina semmonen, mikä mua ärsyttää. Tulee ihan koko ajan, se ei oo niinku silloin tällä. Mitäs noille ihan tosta vaan toi? Sitten tässä toi toho ja... Otetaan nyt Valtraa ajoon, kun meillä kerran semmonen on.
Okei, tää tekee taas tätä. Se tallentaa jossain välissä. Jos tuolta niin ei kolaroida mihinkään. Noiko tää? Meinaa nyt kipata. Tästä. Mistä se kääntyy? Joku nyt pistä se ohjeikkuna päälle. Toi oli toi. Näitä eläimiäkin välillä aina hoidella täällä, niin... Tää nyt täyteen asti, niin ei tarvitse täällä nyt saman tien sitten taas käydä. Yksi olki lisää. Me vedetään tosta käsipelillä se. Niin hankalas asennus saada tänne sopimaan. Jaa niin, mutta kun täältä päin, täytyy varmaan nyt pakittaa sitä. Ei jaksa lähteä tätä torvea järjittämään. Pitäis taas tuon ruokapuolen kanssa pärjätä jonkun aikaa kyllä. Tää olkimäärä ei muuten tule täällä riittämään kyllä yhtään mihinkään. Toisaalta tätä olkeahan ei välttämättä tarvi, koska tämä määrittää sit vaan ton, että miten paljon niinku lantaa tulee. Tätä lietettä ja lantaa me tullaan jossain välissä joka tapauksessa, niinku on vaan yksinkertais pakko myydä.
En saa millään levitettyä kyllä pelloille niin paljon kuin sitä pitäisi. Tää nyt viimeinen paali jo tuolla kyydissä on. No tuli se 85%, se on ihan... On ihan ok. Siihen ja sit tommoset tavallaan ruokapuolen jutut sun muut tehty silleen, että ihan skippailis kokonaisen päivän tossa noin. Kaikki ihan hyvin. Varmaan nukutaan sit vielä päivä. Kebab-materiaalia puuttuu. Pitäisköhän tää mennä itse tonne maatilalle? Saahan se. Mitäs toi on aukee? Tuolta. Kebab-eläimiä taas saatu. Nyt sit taas oikein huolella. Osaisko tää ajella tonne? Okei, missä sä vedät? Mitä ihmettä, missä tää on? Miten ihmeessä tää niinku päätyi tonne jonnekin keskelle metsää? Taitaa noista mansikkamestoista puuttua toi vesi tällä hetkellä. Mä en tajunnut, että se on siellä loppumaisillaan. Jaa, mutta oliks mulla täällä jotain... Systeemi se oli. Oliks mulla täällä joku kärry sille hommalle?
Mites sinne mahtoi mennä? Mikä on nyt myynyt sen? Vitsit. Se on sit toi. Mä muistin, että mulla oli tommonen kärry jo jossain välissä, mutta onkohan mä sit myynyt sen. Millainen se mahtaisi olla? Mun aikaa kärryn on täytynyt olla... Wow, huonekaluille lankuillekin muuten olla. Se on jassi, et sitä suoraa tietä. Omistetut. Tuolla on kyllä ihan lankut. Tuossa on kaikkea. Mitäs näihin? Eli niitä lankkuja on ihan tämmöisilläkin. Tuossa huonekalu. Tommoseen menee ainakin ihan huonekalut. Okei. No, täytyy katsoa. Laitetaan tää takas oman tonne. Ja otetaas me 8750 alle ja Älä kippaa. Hetkinen, ei se voi tosta vielä olla. Onpa. Sori.
Elikkä. Tämä on niinku purkualue. Mitäs jos mä laitan sieltä? Jotain. Lankkoja, joo. Mutta ne huonekalut sit spawnaantuu. Oi voi. Mihin sitä sit myydään? Huonekaluja saa tuolla torilla myytyä, mutta K-marketilla, mutta Pennasen laituri merkitsee paikka. Ja se on tuolla keskustassa. Se on tuolla. Tosta nyt vielä vedet kyytiin, että saadaan toimimaan tää. Mä jotenkin kattelin vielä tossa, ei oo mitään hätää, mutta sit mä unohdin koko tän vesihomma. Ja näihin menee näin perhanasti tätä. Tän takia mä oon varmaan tän niinku ei vitsi, tässä menee iäisyys, jos mä rupeen. Katsotaan kuinka paljon sinne menee sitä vettä. Niskä 10 tonni. Niin menee enemmänkin. Joo, oh. Missäs täällä on mansikat? 16 000 litraa. Tehdään niin, että me aletaan ostamaan.
Toi vesi kyllä ihan ostamaan täältä. Ei tos tuu mitään, että mä rupeen olla pikkusysteemeillä noita. Sitten tehdään. No. Tehdään tämmönen homma, että myydään toi sit saman tien pois. En mä ala kyllä tota vesijuttua. Siinä on liikaa räpeltämistä jo. Se on se, mikä kyllästyttää sit tässä hommassa äkkiä. Pitäis pistää tosta tota. Siemenet täyteen. Nää tulee onneksi aika. Aika nopeasti, kun näitä ei paljon tähän mene. Noin. Mä sit jo heinäkuun puolelle. Nyt kun toi itse asiassa toi iso meijeri tuli tota noin tyhjäksi, niin nyt mä luovun siitä, koska elikkä toi, koska siinä on niin pienet noin. Niin pienet tota noin kapasiteetit ja myös tehtaat. Otetaan niitä kaksi sinne. Noin, ja sit itse asiassa näähän pitää vielä. Olisiko tää. Tää jo 7. Tehdään niin, että ykkönen. Kakkonen. Kolmonen. Seiska. Noin. Sitten mennään tänne tuotantoon. Laitetaan noin.
prioriteetti ykkönen. Me voidaan deaktivoida kokonaan nyt. Laitetaan vaikka pari näistä myynti. 3000 on nyt noille. Katsotaan, kun pistetään tosta aikaa vähän nyt kulumaan, niin siihen mä vaikka, kun ei mun siellä ole maitoa. Joo, eli munhan täytyy maitoa tuossa nyt alkaa viemään. Joo, no ehkä se jää sitten seuraaville videoille, tai sitten mä teen sen itsekseen. Tää tulee niin pitkäksi muutenkin tää video, niin me lopetellaan nyt tähän ja sanotaan, että se on morjestaan.